Rauha teille, ystävät. Olette tervetulleita tähän sunnuntaipäivän Jumalan palvelukseen. Saamme tämänkin tilaisuuden aloittaa Jeesuksen siunatusnimessä. Hän on täällä meidän keskellämme ja tahtoo meitä tänäänkin kohdata, koskettaa ja virvoittaa ja vahvistaa, rohkaista eteenpäin ja täyttää myös pyhällä hengellä ja tulella. Myös parantaa, jos koemme sairautta, niin hänellä on kaikki valta. Ennen kuin jatkan pidemmälle, tuon terveiset Pentiltä ja Kaarinalta. Nähtiin viime sunnuntaina ja Pentti ja Kaarin lähetti seurakunnalle terveisiä. Ja sitten on Tuulalta tullut uusi äänite, saa nolla. Tämä on kympi hintaneet. Tilaisuuden jälkeen, jos haluat kuunnella Tuulaa, niin voit sitten hankkia tämän uuden äänitteen. Tuulaa taitaa tullakin keväällä tämän 10. päivä huhtikuuta laulamaan ja todistamaan. Saadaan silloin sitten myös kuulla livenä häntä. Mutta eikä aloiteta tämä tilaisuus ja käydään alkurukoukseen. Siunataan oikein toinen toistamme ja tämä tilaisuus, että Jumala saisi voimallisesti olla täällä läsnä meidän keskellämme. Rakas vapahtaja, me kiitämme tästä päivästä, Herra. Me kiitämme siitä, että jälleen saamme kokoontua yhteen, Herra. Kiitos, rakas vapahtaja, armosta ja rakkaudestasi, hyvyydestäsi, mitä olet meitä kohtaan osoittanut. Ja kiitos, Herra, että sinä olet täällä tänään meidän keskellämme, Herra. Kiitos, rakas vapahtaja, että sinä tahdot meitä kohdata, Herra. Pyhä henkesi kautta, Herra, sanasi kautta, Herra. Todistusten ja laulujen kautta, Herra. Herra, sinä tahdot ilmestyä oikein tässä meidän keskellämme ja siunata, Herra, jokaista meitä, Herra. Kiitos, rakas vapahtaja, että me kiitämme Kolkatan työstä, Herra, me kiitämme pelastuksesta ja kiitämme armosta ja rakkaudestasi, Herra. Herra, siunamme veljiä ja sisari, jotka eivät tähän hetkeen ole päässeet, Herra. Me rukoilemme, Herra, että sinä ilmestyt jokaisen kohdalla, missä he tänä päivänä ovat, Herra. Jeesuksen nimessä oikein siunaat jokaista veliä, jokaista sisarta, Herra. Ja kohtaa sinä, Herra, taivaallisella siunauksellasi heitä siellä. Jeesuksen nimessä, Herra. Kiitos, että olet täällä meidän kanssamme ja siunaa tämä tilaisuus, Herra, nimesi kautta. Aamen. Eikö ja lauleta laulu tai kaksi? Ui. 264. Siitä. Ylistys olkoon Kristin naulin tuun.
Jeesus on syntimme sovittanut. Pelastus onpi nyt kaikille valmis. Armon on portti jo avautunut. Uudestaan kerro tämä ihmeinen viesti. Vie yli merten, vie äärin maan. Jeesus voi auttaa ja synneistä nostaa. Elämän uuden hän suo armossaan. Maailman väärin vie sanoma suuri, kuoleman Jeesus jo voittanut on. Kristin armo on linna ja muuri, myrskyissä turvamme vertaamaton. Uudestaan kerro tämä ihmeinen viesti. Vie yli merten, vie äärin maan. Jeesus voi auttaa ja synneistä nostaa. Elämän uuden hän suo armossaan. Maailman väärin vie sanomaa taivaan. Pilvissä kohta jopa suna soi. Ja Jeesus saapui kirkkaudessaan. Taivaaseen noutaa hän omansa voi. Uudestaan kerro tämä ihmeinen viesti. Vie yli merten, vie äärin maan. Jeesus voi auttaa ja synneistä nostaa. Meillä on täällä tänään todistuspuheenvuoro tai vuoroja. Täytyy luntata oikein, että Maritta ja Aarno Latva äijö. Olette. Tervetuloa todistamaan. Shalom kaikille. Me ollaan kesälläkin käyty täällä. Muutaman kerran ollaan käyty täällä seurakunnassa. Ja ollaan koettu semmoista hyvää, lämmintä tunnelmaa. Me ollaan muutettu tänne Raumalta. Meillä oli siellä rivitaloasunto, mutta me koettiin, että me tarvitaan sitä pihaa, me tarvitaan puutarhaa. Ostettiin semmoinen vanha mökki, mitä meinettiin kunnostaa, mutta sitten tajuttiin, että ei meidätä, me tarvitsemme kodin täällä, siis jossain, ihan oma kotitalon. Ja sitten kävi niin, että kun asunto oli myyty, ja niin jumitettiin tuonne saunakamariin, tuonne yhteen huoneeseen, hellahuoneeseen. Vähän niin kuin tuntui oudolta, mutta kuitenkin Jumala on puhunut siellä, että ollaan kiitollisia siitä ajasta, että on ollut ilo sydämessä ja nyt on löytynyt koti, että odotetaan pääsee muuttamaan. Kuitenkin me ollaan
mistä mä sanoin? No niin, Arno on pohjalainen ja hän asui jossain vaiheessa tuolla Etelä-Suomessa tai Pirkanmaalla. Ja minä asuin taas tuolla Lapissa Enontekiöllä ja me mentiin kumpikin vapaaehtoistyöhön Israeliin maalotin koulutuskeskuksen ja siellä me tavattiin ja siellä saimme mennä naimisiin. Ja sana sanoi, että joka Israelia siunaa, sitä Jumalakin siunaa. Ja me ollaan koettu se koko tämän yhteiselämämme ajan, että kun me ollaan oltu juutalaistyössä, ollaan oltu Israelissa eri tehtävissä ja sitten Eva Huberin tehtävissä Viinistä käsin vietin avustuskuorma ja raamattuja juutalaisiin yhteisöihin eri puolella Romaniaa, Ukrainaan, entistä Jugoslaviaa. Ja toimittiin Viinissäkin siellä juutalaisten parissa. Sitten välillä ollaan oltu myös Israelissa Mirja Roningilla töissä ja kerran sanoin Jumalalle, että sä pidät meitä heittopussina, kun ei oikein tiedä missä ollaan. Me ollaan muutettu Suomessakin monesta paikasta toiseen ja tuntui, että ei ole mitään selkeyttä, että vaan heittopussina oltiin. Mutta saman päivän iltana mä sanoin Jumalalle, jos sä tarvitset heittopussia, tässä ollaan. Se, että ollaan koettu, että kun ollaan kuulijaisia Jumalan sanalle, semmoinen ilo tulee sydämeen. Ja nyt Jumala on todellakin heittänyt meidät tänne Euroon. Ja me toivomme, että voisimme olla siunauksena tässä seurakunnassa. Me kirjat on vielä tuolla Raumalla kanssa. Se aikanaan siirtyy varmasti, niin mutta meitä saa lähestyä ja toivotaan, että löydetään, uskomme löydetään omaa paikkamme täällä siunasta. Nyt laulan sydän sielu remussaan. Suurin syy on kiitokseen, synnit anteeksi kun saan. Herra ylistää tahdon, Herra ainoastaan. Kuuli heikon huudon, riensi auttamaan. Kulutin aikaa elämäni etsien. Jotain puuttui syömestäin, kunnes löysin Jeesuksen. Herra ylistää tahdon, Herra ainoastaan. Kuuli heikon huudon, riensi auttaa. Päivä en pelkää, katson yksin Kristukseen. Hän on turva ikuinen, huolet vaihtu kiitokseen. Herra ylistää tahdon, Herra ainoastaan. Kuuli heikon huudon, riensi auttaa. Sitten otetaan vielä 204, heikkokätisten laulu.
kasvata armossa mua. Sinua vain palvelen ain, onnen ja vapauden mä luonasi sain. Ottaus myös minun huoleni, Herra, kaikille kertoa sua. Vain sinun ristisi juurella virta rauhan ja autuuden voi. Sinua vain palvelen ain, onnen ja vapauden mä luonasi sain. Syömeni kaikkeni myös ota vastaan, kalleihin armahtajain. Tahtosi tietä mua johdata täällä, korvessa kulkiessain. Sinua vain palvelen ain, onnen ja vapauden mä luonasi sain. Kaksikymppisenä plikkana mä olin Israelissa vapaaehtoistöissä Moshavilla. Ja siellä pääasiassa poimittiin persikoita ja nektariineja ja silloin oli kauheat helleaallot. Mä muistan, oli 40 astetta, niin me aloitettiin 4 aamulla työt ja poimittiin aamupäivää ja pidettiin taukoja. Iltapäivällä sitten lajiteltiin vähän viileämmissä semmoisessa hallissa. Mutta sitten yhtenä päivänä sanoi isäntä, että tänään lähdetään viinitarhalle. Ja mä ajattelin, että tämähän on mielenkiintoista, että kiva nähdä, millainen on oikein viinitarha, että mitä sinne oikein kuuluu. Ja kun oli vielä kevät aika, niin ei päästy niitä rypäleitä poimimaan. Mutta se tehtävä, mikä meillä oli siellä, niin oli se varhaistyö, eli kun ne oli siellä semmoisessa Y-mallisessa semmoisessa rungossa, niin ja siinä meni semmoiset langat, meni sitten, mä en muista kuinka monta niitä aina meni siinä haaraosassa, että oliko niitä 2 vai 3. Ja se tehtävä meillä oli leikata kaikki semmoiset oksat pois, joissa ei ole yhtään terttua. Ja sitten ne tertut, tai siis ne oksat, joissa on terttuja, niin 2 tertun jälkeen napsastaan poikki ja kiedotaan se niihin lankoihin. Ja ne oli niin söpöjä, se oli ihan pikku terttuja ne pienet. Ja se oli kauhean mielenkiintoinen homma. Ja koko aika mulla oli sellainen, että hei, että mä oon kuullut tämä ennenkin. Mä oon lukenut tänne, että Raamatussa on ihan just nämä ohjeet, että kaikki ne, että leikataan ne oksat pois, ja jotka ei tuo hedelmää, ja sitten ne kaikki turhat pois. Mä olin, vautsi, että tämähän oli ihan raamatullinen kokemus. No, nykyäänhän meillä on sitten oma viinitarha ja siellä päästään toteuttamaan sitä samaa. Ja täytyy sanoa, että ne raamatun ohjeet siihen viininviljelyyn, niin ne on ihan tosi hyvät. Ne on toimivat. Ja meillä on nyt tulossa seuraava tehtävä näin talviaikaan. Eli meidän täytyy nyt sitten syksyn jäljiltä, kun on, kaikki on tulentunutta ja kuollutta, niin tässä vaiheessa sitten leikataan ne kaikki ylimääräiset mahdollisimman semmoiseksi niin pieneksi. Et oikeasti, jos on ihan semmoinen ammattilainen viiniviljelijä, niin ne on aika pieniä ne semmoiset niin kannot, jotka jätetään. Meillä on pikkasen päässyt rönsyilemään, niin me ei ihan niin tarkkaan niitä leikata, mutta kuitenkin todella matalaksi leikataan kaikki mahdollinen ja siivotaan muutenkin siellä. Ja sitten se seuraava operaatio on just se, mitä me tehtiin siellä Moshavilla, eli kesäaikaan, kun on sitä kasvua tapahtunut, niin sitten sen jälkeen taas leikataan niitä turhia oksia pois. Ja sitten pätkitään ne, joissa on niitä terttuja, niin pienemmiksi, niin sitten ne tuo aikaisemman sadon ja taso on semmoinen tasainen sillä sadolla ja sitten ne kypsyy samaan aikaan.
No sitten se on, siitä seuraava työ on sitten se poiminta, ja se on käytännössä, se täytyy viikon sisällä tehdä, että ne kypsyy niin yhtäkkiä, ja sitten se on sitä niin. Ämpärikaupalla sitä sitten viedään sinne meidän pihatupaan ja väännetään, ensin murskataan ne ja sitten väännetään tuoremehuksi ne semmoisella puuprässillä ja sitten äkkiä pakkaseen. Se täytyy aika äkkiä tehdä se, koska todellakin se viinimehu, niin se alkaa hapantua aika äkkiä, alkaa käymään, jos ei pidä huolta, niin me ei ihan sitä käymisprosessia sitten jätetä kuitenkaan, että pistetään tuoremehuun, se on paljon parempaa ja terveellisempää. Mutta nyt me lähdetään sinne viiniviljelmille katsomaan, että mitä siellä oikein tapahtui kauan kauan aikaa sitten. Mennään Matteuksen evankeliumiin 20. luku ja 16. ensimmäistä jaetta. Taivasten valtakuntaa voi verrata isäntään, joka aamu varhaisella lähti palkkaamaan työmiehiä viinitarhansa. Hän sopi miesten kanssa yhden denaarin päiväpalkasta ja lähetti heidät viinitarhaan. Päivän kolmannella tunnilla hän lähti taas ulos ja näki, että torilla seisoi vielä miehiä jouten. Menkää tekin viinitarhaan, hän sanoi heille. Minä maksan sen, teille sen, mikä kuuluu maksaa. Miehet lähtivät. Kuudennen ja yhdeksännen tunnin aikaan isäntä lähti taas ulos ja teki samoin. Kun hän sitten meni ulos 11 tunnilla, hän näki vieläkin muutamia joutilaita ja kysyi heiltä, miksi te seisotte täällä kaiken päivää toimettomina? Kukaan ei ole palkannut meitä, he vastasivat. Hän sanoi miehille, menkää tekin minun viinitarhaani. Kun sitten tuli ilta, viinitarhan omistaja sanoi tilanhoitajalleen, kutsu työmiehet ja maksa heille palkka. Viimeksi tulleille ensin ja ensimmäisille vasta sitten. Ne, jotka oli palkattu 11 tunnilla, tulivat ja saivat kukin denarinsa. Kun ensiksi palkatut tulivat, he luulivat saavansa enemmän, mutta hekin saivat vain denarin. Silloin he nostivat metelin ja sanoivat isännälle, nämä viimeksi tulleet tekivät työtä yhden ainoan tunnin ja silti sinä annoit heille saman kuin meille, jotka olemme kantaneet päivän kuorman ja helteen. Mutta isäntä sanoi yhdelle miehistä, ystäväni, enhän minä tee sinulle vääryyttä, emmekö me sopineet denaarista, ota omasi ja mene. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tulleelle saman kuin sinulle, ja kai minä saan omallani tehdä mitä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Näin viimeiset tulevat ensimmäisiksi ja ensimmäiset viimeisiksi. Ja tämä on yleisesti tunnetaan kertomuksena viinitarhan työntekijät. Ja sillä se ei ole niin kuin mikään irrallinen pätkä Raamatussa, vaan sitä ennen tapahtuu jotakin mielenkiintoista. Siinä edellisessä luvussa 19 luku ja 27, niin siinä Pietari kysyy, me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua, mitä me siitä saamme? Ja Jeesus vastaa, totisesti kun ihmisen poika uuden maailman syntyessä istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle, silloin tekin, jotka olette seuranneet minua, saatte istua 12 valtaistuimella ja hallita Israelin 12 heimoa. Ja jokainen, joka minun nimeni tähden on luopunut talostaan, veljistään tai sisaristaan, isästään, äidistään tai lapsistaan tai pelloistaan, saa 100-kertaisesti takaisin ja peri iankaikkisen elämän. Mutta monet ensimmäiset tulevat olemaan viimeisiä ja viimeiset ensimmäisiä. Tämä on tapahtunut juuri ennen tätä, kun Jeesus alkaa kertoa tätä viinitarha-kertomusta. Ja tämä on sitten semmoinen oikeastaan sovellusosa sitten siihen, mitä hän on just puhunut. Ja se kuulostaa aika semmoiselta, tämä on semmoinen epäreilu kertomus, eikö ole? Ja kuulostaa siltä, että tässä tapahtuu nyt suuri vääryys. Jos nykyisenä aikana tekisi tämmöisen tempun työntekijöille, niin mä luulen, että ei se menisi ihan läpi. Että siitä saattaisi tulla vähän niin kuin lakkoja ja kaiken näköisiä tämmöisiä työseisauksia. Ja ehkä se yhden päivän aikana menisi, mutta seuraavana päivänä voi olla, että olisi vähän hankala saada aamutuimaan niitä työntekijöitä.
Mä vähän epäilen. Että sitten kaikki odottaa sitä viimeistä tuntia, että mennään sitten vasta, että sama palkka tulee silloinkin. Mutta se ei ole tässä nyt se juttu, vaan me käydään vähän tätä läpi, että mitä täällä sanotaan. Tämä on oikeasti vertaus taivaan valtakunnasta. Ja se kertoo sen, että vaikka me ihmisenä helpolla ajatellaan, että kaiken näköinen voitto on se tärkeä ja kaikki tämmöinen, niin Jumalan valtakunta on kaiken sen yläpuolella. Armo ja laupeus. Ne on kaikille ihan samanlaiset. Ja se tuntuu monesti meistä uskovista kans aika väärältä. Ja jos ei uskalla sitä itselleen myöntää, niin kyllä mä sanon, että kannattaa vähän tutkia kuitenkin, että kyllä se on, ihmismieli on semmoinen, että se aattelee tämmöisiä asioita tiettyjen tämmöisten oikeudenmukaisuuksien periaatteiden kautta. Mutta se tosiaan tässä näin kerrotaan siitä, millainen Jumalan armo on. Ja se on tässä se pääasia. Tämä denari, joka siinä oli tämä päiväpalkka, niin se oli semmoinen hyvin yleinen työläisen päiväpalkka. Et se oli semmoinen, mitä sotilaat sai ja tämmöiset näin. Ihan kohtuullinen palkka siis, ei mikään huono. No nyt me lähdetään, tutkitaan vähän sitä isännän ramppaamista. Isäntähän ramppasi jatkuvasti jossain. Ja se ei ollut mitenkään tavallista siihen aikaan, että isäntä ramppaisi missään torilla etsimässä itselleen työntekijöitä, vaan tilanhoitajahan olisi sitten hommannut sen yhdellä kertaa aamulla, koska usein se oli semmoinen päiväkohtaista työ. Ja ne ihmiset, joilla ei ollut semmoista vakityötä, ne kokoontui torille ja aamulla heille käytiin kertomassa, että mitä töitä olisi tarjolla. Ja palkka maksettiin aina illalla sitten sen mukaan, mitä oli sen työhön värvääjän kanssa sovittu. Ja se oli sitten niin kuin se sopimus suullisena yleensä. Ja siihen oli semmoinen, että siihen luotettiin, että kun kerrotaan, että minkä palkan tulen saamaan, niin ok, se uskotaan myöskin sitten. Isäntä ramppas 5 kertaa siellä torilla sen päivän aikana. 5 kertaa. Paljon muuta ei ehtinyt kyllä tehdäkään kuin käydä siellä, että olisiko vielä joku, joka haluaisi tulla töihin. Ja mä ymmärrän sen viinikorjun aikaan, niin se tosiaan, niin jos on iso viinitarha, niin sitä täytyy sitä työväkeä olla sitten siinä. Taikka sitten saa tehdä todella pitkää päivää ja yötä, että saa ne kaikki rypäleet ajoissa korjattu. Ja myöskin siinä on se, että sitten syksyllä alkaa sadeaika ja jos sade pääsee yllättämään, niin sitten se menee se satopilalle. Että siellä ne Israelissa ne syksyn ensimmäiset sateet, niin ne tulee yleensä ukkosen kanssa ja siellä saattaa tulla rakeita ja ne sateet on aika rankkoja. Että muistan sen, miten ihmeteltiin siellä välillä, että vettä valuu rinnettä alas ihan sillä solkenaan ja taivaalta tulee ja kauheat ukkoset, niin. Se oli ne syksyn ekat sateet, semmoisia hurjia. Viimeinen kerta, kun isäntä menee sinne torille, on tunti ennen työpäivän päättymistä. Työpäivä oli 12 tuntia. 11 tuntia on kulunut. Ne ensimmäiset työntekijät on tehneet siellä 11 tuntia töitä. Ja isäntä menee torille, että hei, että täällä on vieläkin ihmiset, tulkaa töihin. Että mulla on täällä näin. Eikä hän ei kerro palkasta mitään. Kenellekään muulle ei puhuta palkasta kuin niille ensimmäisille, jotka tulee silloin aamun ensimmäiset työntekijät. Seuraaville hän sanoo, että saatte sen, miten se sanoo, että saatte sen mukaan, kun on oikein. Minä maksan teille sen, mitä kuuluu maksaa. Ja tämä on tämmöinen mielenkiintoinen, että hän ei sano, että mitä hän aikoo maksaa. Luultavimmin nämä työmiehet siellä ajattelivat, että okei, että päivän 12 tunnista vähennetään ne aamupäivän tunnit, joita he eivät tehneet. Ja varmasti heille tosi yllätys sitten, kun tapahtui mitä tapahtui siinä palkanmaksun aikaan. Ja työmiehiä oli oikeastaan kahdenlaisia. Jotkut olivat ihan tyytyväisiä, että ok, että sain ihan niin, mitä sovittiin. Mutta sitten osa rupesi laskemaan sitä tuntipalkkaa.
Ja ne ajatteli, että ei tämä nyt mennyt ihan oikein, että me tehtiin koko päivä täällä näin kuumassa helteessä ja työolot, ne on viinitarhat on vähän semmoisia kuivia alueita yleensä, et eikä mitenkään niinku semmoisia kivoja paikkoja, että vähän semmoista kivikkoa ja sen ei tarvitse, viiniviljelys ei tarvitse olla mikään semmoinen huippuhyvä maa. Ja nämä on tehnyt 11 tuntia siellä enemmän töitä kuin ne viimeksi tulleet ja saa saman palkan. Niin heille se tuntuu, että tämä on nyt, ei tämä kuulu näin mennä. Ja siinä isäntä sitten ottaa puhuttelu yhden heistä ja sanoo, ystäväni, enhän minä tee sinulle vääryyttä. Emmekö me sopineet denarista? Ota omasi ja mene. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tullelle saman kuin sinulle, ja kai minä saan omallani tehdä, mitä haluan. Katsotko sinä karsasti sitä, että minä olen hyvä? Tässä on meillä semmoinen, mitä meille uskossa pitkään olleille on semmoinen kompastuskivi. Se on semmoinen, mihin meillä saattaa tulla se semmoinen, jolloin me ajatellaan, että ei tämä näin voi mennä. Me aletaan miettiä, paljonko armo maksaa. Ja se on semmoinen vaarallinen ajatus. Me ajatellaan se niin, että ei toi voi saada kaikkea anteeksi, mitä se on elämässään tehnyt väärin. Kun semmoiset, jotka on pitkään uskossa olleita, on jo päässyt siihen uskon elämään ja kasvaneet uskossa ja oppineet toimimaan oikein. Ja sitten tulee se yksi, joka on sotkenut koko elämänsä ihan täysin ja rikkonut kaiken mahdollisen. Ja se saa sen ihan saman armon kuin meistä kukin. Niin se on yksi semmoinen se kompastuskivi, mikä meille tulee. Koska me ajatellaan myöskin se palkanmaksun mukaan. Eikä Jumala ajattele niin. Jumala ajattelee aina sen niin, että meistä jokainen on ikuisen elämän arvoinen. Joka ikinen meistä. Ja paras esimerkki siitä on ryöväri ristillä. Ei ehtinyt kyllä tehdä mitään parannusta elämässään. Ei kauheasti ehtinyt pyhityselämä vaikuttaa. Ei ehtinyt korjaamaan sitä, mitä oli tehnyt väärin. Roistohan hän oli, koska joutui tämmöisen tosi kovan rangaistuksen kärsimään ja kuolemalla sen kuittaamaan. Ja Jeesus sanoi, tänä iltana sä oot minun seurassani siellä. Niin, eikä se oikein sillain niin kuin aito helluntalaisesti osannut tehdä sitä parannustakaan. Ei, no, käden nostaminen oli vähän hankalaa siinä ja eikä syntisen rukousta ehtinyt siinä eikä mitään. Että ainoa, minkä hän tunnusti, että Jeesuksella on valtakunta. Muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Tämmöinen hyvin pikkainen rukous. Ja sillä hän pelastui. Ja meillä on paljon niin kuin semmoista, mitä me ajatellaan, että mitä pitää tehdä, jotta voi pelastua. Meillä on, koska no, se on semmoista, ihmisille on tyypillistä se, että kehittelee rutiineja, kehittelee tiettyjä juttuja, jotka auttaa elämisessä ja luo semmoista tiettyä turvaa. Mutta Jumalalla se ajattelutapa on toinen, koska hän ei tarvitse niitä rutiineja, eikä hän tarvitse semmoista niin kuin tiettyä käytäntöjä. Hänelle armo on armo. Hänelle hyvyys on hyvyys. Ja sitä hyvyyttä, jota hän haluaa osoittaa, niin hän osoittaa sitä ihan kaikille. Joskus meillä on vaikea ajatella sitä, että miten me, jotka ollaan pitkään oltu uskossa, saadaanko me tarpeeksi siitä Jumalalta palkkaa? Saadaanko me ajatellaan se sillä tavalla ansion kautta? Ja silloin me mennään taas metsään. Kun tuhlaajapoika kertomuksessa se kertomus kertoo enemmän just siitä vanhemmasta veljestä ja hänen katkeruudestaan,
sitä nuorta veljeä kohtaa, joka saa kaiken anteeksi ja pääsee takaisin saman lapsen asemaan, josta hän lähti ovet paukkuen ja rahat mukana. Niin sama epäoikeudenmukaisuuden tunne meillekin tulee hyvin helpolla, kun me nähdään, miten Jumala kohtaa jotain semmoista, jonka me ajatellaan, että ei armo kuulu tolle. Ja silloin me ollaan usein niitä, jotka tuomitaan. Ja se on meillä semmoinen, en tiedä miksi sitä oikein sanoisi, mutta se on sen, mä tunnistan sen itsessäni myös, että se on niin kuin, se on inhimillistä. Se on semmoista, mitä, koska me ajatellaan näillä aivoilla, mitä meillä on, ja sillä oikeudenmukaisuuskäsitteellä, mitä me ollaan opittu, niin se on helppo meidän ajatella sillä tavalla, että joo, että se on ihan väärin, että joku saa armon. Mä katsoin semmoisen elokuvan kuin Vaitiolo, jossa kertoi fransiskaani munkkeista kahdesta, jotka lähti etsimään yhtä kadonnutta munkkiveljeä Japaniin keskiajalla, ja siellä oli just parhaillaan kauheat vainot. Ja siellä oli yksi paikallinen, joka oli tehnyt sen uskonratkaisun, mutta kerta toisensa jälkeen se kielsi olevansa uskovainen. Ja sen jälkeen se tuli aina toisen näistä veljien luo ja sanoi, että rukoile mulle, että mä saan anteeksi. Se oli mulle semmoinen, että joo, että saako se oikeasti joka ikinen kerta sen anteeksi? Että hän on mennyt ja kieltänyt olevansa uskovainen. En, minä en ole kristitty. Ja taas niin monta kertaa sen elokuvan aikana se tuli, että siihen tuli oikeasti se, että saako se oikeasti vieläkin sen anteeksi? Annettaisiko me anteeksi? 7. kerran on taaskin, että minä en ole kristitty, ja kaiken lisäksi hän vielä sitten ilmiantui niitä toisia. Annettaisiko me anteeksi? Mä sanoin, että meissä heräisi hirveät vihan tunteet. Meissä tulisi niin kuin, että toi on paholaisen käskyläinen ihan selkeästi. Mutta kun hän tulee ja pyytää anteeksi, niin se oli mulle semmoinen niin kuin oikein, että Jumalan armo, että en mä ymmärrä pätkääkään Jumalan armosta. Miten suuri on Jumalan armo? Että miten, kun kyllä mä sen sitten niin kuin tajusin, että no tottahan se saa anteeksi, kun se katuu tekoaan ja pyytää vilpittömästi anteeksi. Aina uudestaan. niin että eihän Jumalakaan meiltä kiellä sitä armoa, vaikka me oltaisiin tämän henkilön tapaan kaikki kerrat tyritty se uskon elämä. Kaikki kerrat tehty aina uudestaan. Sama virhe. Ja se on mulle semmoinen niin kuin oikein pysäyttävä, että Jumala on todellakin meille jokaiselle armollinen. Usein me just katsotaan sitä, että minkälainen se toinen henkilö on. Ja arvioidaan hänen elämäänsä niiden mittapuitten mukaan, jotka meillä itsellä on uskovaisuuteen olemiseen. Mutta ei me tiedetä, miten suuri on se Jumalan mittapuu, millä hän mittaa meitä. Ajattele, jos sä olisit itse siinä asemassa. Että jos se olisikin kaikki kohdistuisi sinuun. Ja sitten kun sä tajuat, että Jumala on edelleenkin minulle armollinen kaikesta tästä huolimatta, niin mä ajattelin, että se on varmaan se sama tunne kuin niille viinitarhan työntekijöille, jotka sen yhden tunnin ehtivät just olla siellä töissä, ja sen jälkeen saa koko päivän palkan. Se ihmetys ja se semmoinen hämmästys, että kuuluuko mulle kaikki tämä, niin voin vaan ajatella, että siinä on varmaan jotakin semmoista ollut tosi suurta ja ihmeellistä tunnetta mukana, että minä saan tämän kaiken. Tämä, minkä tähden Jeesus tämän vertauksen haluaa kertoa, siinä on myöskin se ajatus, että juutalaiset ajatteli, että he on niitä, jotka on olleet jatkuvasti aina Jumalan yhteydessä. He on se Jumalan omaisuuskansa. Heille kuuluu enemmän. He
ansaitsee enemmän Jumalan hyvyyttä ja armoa kuin pakanakristityt, jotka tulevat siihen liittoon vaan niin kuin Jumalan hyvää hyvyyttä. Et heillä sentään on laki ja heillä on kaikki tämä, heillä on enemmän kuin näillä, jotka on pakanakansoista pelastuneita. Ja mä luulen, että tämä on ollut hyvin tärkeä kertomus alkuseurakunnassa, tämä mitä Jeesus on puhunut, jotta ne juutalaiskristityt myös ymmärtäisi sen, että ei ole Jumalalla sitä erottelua. Koska juutalaisuudessahan aina siellä oli nämä tämmöiset, jotka ei edes päässyt sinne pyhäkköalueelle. Ruumiilliset vammat ja kaikki tämmöiset esti sen. Kaikki synnin tekemiset, kaikki monet sairaudet oli ne, jotka esti sinne pyhäkköön menemiseen. Ja siellä oli ehkä ajateltu sillä tavalla, että on asioita, jotka ei kuulu siihen Jumalan kanssa olemiseen. Ja Jeesus tulee ja sanoo, että kaikki saa saman palkan. Kaikki, jotka hänen luokseen tulee, saa ikuisen elämän. Ei siinä ole mitään, minkäännäköistä se erottelua. Ei kenenkään kanssa. Ei juutalaisten, kreikkalaisten, ei kenenkään. Ja se, miten se jatkuu Raamatussa eteenpäin se ajatus. Kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mutta saavat pelastuksen armosta. Ja se on meille semmoinen oikein niin kuin valtava ajatus siitä, että meille jokaiselle armo kuuluu. Ehkä se on helpompi ottaa itselle, mutta se kuuluu myös sille vieressä olevalle. Se kuuluu sille naapurille, se kuuluu kaikkein ärsyttävimmälle ihmiselle, se kuuluu pahimmalle viholliselle, se kuuluu joka ikiselle ihmiselle, joita me arvioidaan, että pelastus, ei ainakaan voi pelastua. Mutta Jumalan armo, se on mittaamaton. Ja se, miten me voitaisiin ymmärtää Jumalan armo, kun sitä psalmissa kuvataan just, että sinun armosi ylettyy tuon taivaisiin ja se on niin kuin helppo sillä sanoa, mutta sitten kun rupeaa miettimään, että niin tosiaan, että se armo on niin, että se on niin valtava, että se peittää koko tämän ilmakehän, voisi sanoa suoraan. Ja se armo, miten se on meidän jokaisen osana, aina. Kun seuraavan kerran susta tuntuu, että susta ei ole mihinkään, niin sä oot täysin tumpelo ja onneton ja eihän susta ole mitään hyötyä Jumalalle. Ja eihän sä ole mitään. Muista se, että Jumalalle sinä olet sen päiväpalkan arvoinen. Ja se päivä kestää ikuisesti. Se ei ole mikään semmoinen, että katsotaan, että kaikki reppanat ja huonot karsitaan pois. Vaan sinä olet sen arvoinen Jumalan valtakunnassa. Että Jumala lähetti oman poikansa just sun tähden tänne maailmaan, elämään sen ihmisen elämän, tuntemaan kaiken sen, mitä ihmiset tuntee. Ja ottamaan kaikki sinun virheet, väärin tekemiset, kaikki se pahuus, mikä sinussa on. Hän otti kantaakseen sen rangaistuksen. Ja sä pääset niin kuin koiraveräjästä. Ihan vapaana, täysin ilman rangaistusta. Se on meille tosi iso asia, mutta se on vaikea ymmärtää. Armon varassa on kuitenkin, se on hyvä ja turvallista elää. Jumala pitää meistä huolen. No, niitä on niitä, jotka on lähteneet, mutta Jumalan armo odottaa heitäkin. Niin, se on niin ihmisestä itsestäkin, haluuko ottaa sen vastaan vai ei. Et se, että tulisi mahdollisimman vähän niitä, jotka lähtee pois, niin se olisi kyllä
ihanteellinen. Hekään ei ole ymmärtäneet sen armon suuruutta. Ei he ole ymmärtänyt sitä, että yhden rikkomuksen tähden ei tarvitse menettää koko sitä elämää, vaan se Jumalan armon varassa saa ne anteeksi. Ja jokainen meistä, niin joka ikinen päivä me saadaan anteeksi. Se on yksi siinä armossa semmoinen vaikea ymmärrettävä asia, että aina uudestaan ja uudestaan, niin me saadaan. Meidän ei tarvitse menettää kaikkea jonkun virheen takia. Ja se on yksi semmoinen suuri asia. Jumalan turvallisuus on niin valtava. Me saadaan luottaa häneen. Hän ei meitä hylkää, hän ei meitä jätä. Hän antaa meille niin mittaamattoman arvon, että ei sitä voi tämmöisen maallisin mittapuin millään ymmärtää. Oli meidän elämämme missä vaiheessa tahansa, niin se kutsu, sen isännän kutsu siellä torilla, niin se on aina voimassa. Ja vaikka meistä tuntuu epäreilulta, että joku viimeisillä voimillaan elämässä kiinni oleva tekee parannuksen, että no, et siinä nyt sitten, niin hän saa sen armon, sen päiväpalkan. Ja joskus me ei ymmärretä, että ollaan pitkään uskossa oltu, että se, mitä me ollaan saatu jo, niin se on niin iso asia olla Jumalan kanssa yhteydessä koko se elämä. Se on jo sitä armoa, että me ollaan saatu olla Jumalan kanssa koko elämä. Ei me olla menetetty mitään, en ollut, mutta he saa sen saman tulevaisuuden kuin mekin. Jumalan yhteydessä. Ja kun me katsotaan toinen toisiamme armon silmälasein. Jouni tuossa sanoi, että ei voinut oikein aluksi soittaa, kun oli väärät lasit. Niin me tarvitaan tässäkin sellaiset armon silmälasit, niin me nähdään oikein. Me nähdään toinen toisemme ihan eri tavalla, kun me katsotaan niitä armon silmälasien kautta. Me nähdään, että toi ihminen on ihan saman armon alla kuin minäkin. Se on ihan saman armon alla kuin minäkin. Ja vaikka se tekisi mitä tahansa, niin se saa ihan yhtäläisesti anteeksi kuin minäkin. Ihan samat on hänellä. Ja silloin me ajatellaan myöskin, ehkä se kääntyy myös toisinpäin. Että jos toi saa aina anteeksi, jos Jumala on tolle hyvä, niin kyllä kai se minullekin on. Jos on sellainen heikko itsetunto, niin helpolla tulee, no en mä, no kaikki muut kyllä, mutta en mä. Niin se sama armo on myöskin sulle, ihan samalla tavalla. Armon varassa meidän on helpompi elättää elämä, mutta meidän on helpompi myöskin kuolla. Meillä ei tule sitä semmoista hirveätä kuoleman pelkoa ja ajatusta, että voi ei, että mä voin kuolla tästä näin ihan just. Koska silloin tietää, että se on se denaarin palkka on siellä odottamassa, se meidän päiväpalkka, se ikuinen elämä. Ja siihen kiinnittämällä elämäkin alkaa vähän olla erilaista. Oppii ymmärtämään elämää lahjana ja se, että meillä on tämä yksi ainoa elämä, joka me voidaan elää sen armon varassa. Ja kuolla sen armon varassa, tietäen, että siihen ei lopu kaikki, vaan se Jumalan suunnitelma jatkuu meidän elämässä siitä eteenpäin, vielä suurempana kuin tähän asti. Efesolaiskirje, 2. luku 8-9. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Se on todellakin vain ja ainoastaan Jumalan teko, isäntä, joka juoksee torille kerta toisensa jälkeen ja sanoo, tulkaa, tulkaa tänne. Mulla on antaa teille, mä annan teille palkan. Vaikka olisitte mitä tehnyt tähän asti, minä annan teille semmoisen palkan, mihin kukaan muu ei pysty. Uudestaan ja uudestaan torille katsomaan, olisiko joku siellä valmiina lähtemään mukaan. Ajattele, jos meissä olisi se sama semmoinen into, että jos siellä on vielä joku, joka haluaisi tulla Jumalan valtakuntaan.
Ja me voitaisiin tehdä joku asia siihen. Me voitaisiin kutsua jollakin tavalla tämä ihminen ymmärtämään se, että hän on sen armon saanut jo. Kun hän ottaa sen vastaan, niin se on hänen. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, tässä me ollaan sun edessä, me viinitarhan työntekijät, jotka osa on ollut pitkään ja osa on tullut vasta äskettäin. Kiitos siitä, että me ollaan sen saman palkan alla jokainen. Riippumatta meistä, millaisia me ollaan, mitä me ollaan tehty. Mutta kun me ollaan sun viinitarhaan tultu, otettu vastaan pelastus, me ollaan kaikki sen saman armon alla. Me kaikki saadaan lahjana pelastus. Me kaikki saadaan uskoa syntimme anteeksi. Me kaikki saadaan nähdä se, että sä pidät meistä huolen niin kuin oot luvannut. Me saadaan olla sun turvissa, sun hoivissa. Ja vaikka me oltais kuinka kauheita kauhukakaroita, jotka aina uudestaan ja uudestaan tekee jotain väärin, niin sun armo kattaa ne kaikki ja joka ikinen kerta me saadaan kaikki anteeksi. Auta meitä näkemään itsemme sen armon läpi, että me nähtäis, miten suuri arvoinen se on, miten mahtava asia se on. Ja auta meitä näkemään myöskin toinen toisemme samojen armon lasien läpi. Me nähtäis, että tuo toinen on saman armon alla. Ja se armo kattaa myöskin hänen elämänsä. Me oikein pyydetään tänään, että meissä saisi herätä enemmän halu olla sen isännen kaltaisia. Että me lähdettäisiin torille etsimään niitä, jotka vielä vois tulla sun luo, sun viinitarhaa, sun valtakuntaa. Auta, että meissä heräisi semmoinen rakkaus sua kohtaan, että me tahdottaisiin tehdä sinun viinitarhassa töitä. Olkoon kuinka heikot kädet meillä hyvänsä. Olkoon kuinka surkee työtahti. Olkoon kuinka surkee se meidän, millaisia me ollaan työssä. Kaikki me tehdään sulle työtä. Sinun palkallas. Kiitos, että me saadaan olla mukana rakentamassa sun valtakuntaa. Me pyydetään oikein, että se valtakunta saisi kasvaa myöskin täällä Eurassa enemmän ja enemmän. Ja että se armo yltäisi mahdollisimman monen ihmisen elämään. Että mahdollisimman moni näkisi sen mahdollisuuden, jonka sä annat ihmiselle. Olla sinun yhteydessä koko tämä elämä ja koko ikuisuus sen jälkeen. Kiitos sun armosta. Kiitos siitä, että me saadaan olla sun viinitarhan työntekijöitä tänään. Aamen. Tämä on varmaan kaikille tuttu lapsuuden usko -niminen kappale. Ja itse on semmoinen esirukouksen lapsi. 21 vuotta sitten olin tuolla Kosovossa ja rauhanturvajoukossa ja koin, että olin siellä vähän niin kuin tuhlaajapoika maailmalla, niin tässä on vähän semmoista omassa elämässä ollutta sisältöä tässä näissä sanoissa. Kerran usko lapsi.
lapsuuden, sulla oli suloinen kätesi, sä rukoukseen liitit aina. Levolle lasken luojani, armias ole suojani, näin sä rukoilit niin turvallisna vain. Etsiessäs onnea, harhat teille jouduit sä, surua ja tuskaa toi vain maailmaan. Tie on pitkä takaisin, salassa sä itketkin, muistaissasi lapsuuskodin onnea. Onnellinen lapsena olit äidin helmassa, äiti lauloi sulle maasta taivaan. Äänen kaiun kaukaisen kuulla vielä voitko sen, päiväsi hän uskoi käteen Jumalan. Jos vain nöyrin sydämin rukoilet sä takaisin, lapsen uskon aarteen kalliin ihanan. Riemus suur on taivaassa, eksynyt kun palaja, kaukaa maailmalta jälleen kotiin. Eli 279.
Päätetään tähän tämä tilaisuus ja toivotan kaikille siunattua alkavaa viikkoa ja tervetuloa tulevan viikon tilaisuuksiin.